Liisa ja Elämää ihmemaassa traileri. Olipa kerran Liisa. Hän asui talossa. Tämä on Liisan huone. Liisa on tässä. Liisa pitää kovasti seikkailuista. Isä rakentelee pihalla kaikenlaista uutta mökkiä. Tämä on lapsien huone. Hänellä on pikkuveli ja pikkusisko. Täällä on äidin ja isän huone. Tällä kertaa siellä on vain äiti. Isä on pihalla rakentamassa uutta pientä varastoa. Isä pahersi ja rakensi mökkiä. Tämä on rankkaa. Valmis! Woohoo! Eräänä päivänä Liisa heräsi aikaisin aamulla. Kello on vasta 6. Liisa, reppusi. Mä menen takas nukkumaan, on niin hyvä. Kiitos. Hetkinen, sä olet hereillä. Näin. Mitä pitäisi tehdä? Ai niin, ullakko, koska minä en saa mennä sinne. Voin mennä salaa. Liisa tuli ullakolle. Laittoi valot päälle ja tutki. Minun vanha koululaukkuni. Täällähän se on. Tutki. Mikäs tämä on? Ota alki. Mitäköhän näissä tapahtuu? Wow. Wow. Mistä se kiljunta kuului? Liisa! Liisa? Liisa? Mitä ihmettä? Liisa? Mihin hän katosi? Tätä ei ole käytetty pitkään aikaan. Mikä tää muuten olikaan? En muista. Laitan sen takaisin piiloon, ettei Liisa enää käytetä. Toivottavasti hän tulee pian takaisin jostain paikasta. Apua. Voi en laita, koska hän ilmestyy. Voi ei. Miten tää? What? Mitä? Tämä on väärinpäin. Anteeksi, sinä olet väärinpäin. Haloo? Onko täällä ketään muita? Minä? Apua, minä pyörin. Päivää. Olet väärinpäin. Miten niin? Hetkinen. Hoi. Okei. Nyt tulee lisää vettä. Tietenkin. Aaltopoppu. What? Oli väärinpäin. Hoi.
kivet ovat sinisiä. Saamme vettä hirveästi. Apua. Ei se niin paljolta tunnu.